ääni. No niin, anna palaa. Teatteriryhmä Irvikkäät esittää... Jukan. Jukka, mikä sun sukunimi? Mikä sun sukunimi? Valtanen. Jukka Valtasen käsikirjoittaman ja ohjaaman dialogin. No voi helvetti, helvetti. Kävikö pahasti? Ainu vittu. Pitäisiköhän soittaa poliisi? Mitä kyttiä kaivata? Et kai sinä ole juonut. Vittuks se sulle kuuluu? Lähdy nyt! Halo, onko poliisissa? Hyvä, sitten seuraava.